Oksanen lähtee laukomaan ja kaunis Strap keskustaan Tambille. Sitten Oksanen loistava pallo ja pallon kanssa. Kuitenkin menettää sen ja se tulee sitten Gabriel Oksaselle. Nyt pestetään nopeaa ratkaisua. Hyvä chippi sinne ja posku ja pallo! Westerbacka katkoo ja pelaa sitten oikealle ja näin Oksanen järjestelee vielä yhden. Tämä kyllä haisi paitsiolta, mutta lippu... Hyvä kierteinen keskitys jälleen ja pallo maaliin! Mastokangas taistelee pallon Gabriel Oksaselle. Oksanen pitkä ristipallo, Tessilimi. Tessilimi vastaa Oksasen. Hautamäki, Oksanen. Hyvin liikkuu kyllä jalat Oksasella. On nopea ja hyvä pallon kanssa. Ohittaa tästä ja sitten keskitys. Ja hyvä keskitys ja vielä on paikka! Mutta ei sillä niin väliä. Gabriel Oksanen. Oksanen on hieno pallo. Mastokangas ottaa vastaan maalivahti Mikel Rodriguez puolessa kenttä. Hieno avaus Gabriel Oksaselle. Oksaselta mainio haltuunotto. Riittäläinen erinomainen laukaus ja siis se blokkaa. Oksanen keskittää takatolpalle. Siinä Vepsulla oli aika hyvä sauma. Mennään johtoasemaan. Oksanen, Streng, nyt on Oksanen. Oksasen pitkä puolenvaihto. Nyt oli hieno pallo, karjalainen pus. Lehto tyhjät pois. Oksanen nyt lähtee sitten nopealla syötötaktiikalla. Sieltä mennään. Oksanen tulee nousuun. Onni Hänninen. Väistö. Oksanen, Jeremenko kaksikko taistelee tästä kamppailusta. Pääsee Oksanen hyvin läpi. Ja Oksanen jälleen. Ai että kun on nappi. Ja Streng. Kapteeni Hämäläinen tuikkaa siinä Lapikasta väliin ja pysäyttää hetkellisesti SIK:n hyökkäyksen rakentelusta. Lähtee Oksaselta hieno peliä tekevä. Oksasen keskitys on. Tulee sitten vierasjoukkue. Siellä on tilaa edetä oikealla pitkin ja pallo. Oksanen. Olipa hyvä sinne keskustaan. Nyt on Oksanen. Hyvä pallo, pitkä pallo Ojaselle, joka tulee ja ottaa pallo. Padera. Levitys Gabriel Oksaselle. Oksanen eteenpäin. Oksanen eteenpäin, Bobni Arma. Oksanen. Parempi avaus Michelille. Tämä aukaisee koko SJK pakan. Näin tulee jälleen klubi. Pukki ei kuitenkaan ehdi tähän. Jaloille ja ole sitten Oksanen jälleen pallossa. Hienosti löytyy. Gabriel Oksanen heittämään palloa jälleen peliin. Oksanen loistava heitto ja Bojang karkaa nyt sitten oikealta laidalta. Oksanen. Pelaa Hänniselle ylös. Monta laukausta, mutta yli 50 siellä oli ja lopulta se palkittiin maalin muodossa. Olipa loistavasti pelattu ja nyt on oikein laadukas paikka, mutta tästä maalia ei tule. Upeasti pelataan sinne maaliedustalle ja siellä on Gassama menossa palloon. Ei kuitenkaan pallon pääse, mutta sitten toisessa päässä tapahtuu Hännisellä pallo. Hänninen laukoo ja kiittää.